Terve kaikille. Minä olen Tiasimies, Tunekon toimitusjohtaja ja FlexCap-pölykapselien keksijä. FlexCap-pölykapselit ovat ABS-muovia, joka on tässä tapauksessa on kyseessä etukapseli, on alipainemuovaamalla vedetty muotoonsa ja kiinnitystä varten on jyrsitty jäähdytysreikiä sekä hahloja. Kun saatte kapselin, niin siitä puuttuu tasapainotusta painolle tehty kolo. Eli aluksi pitää kapseli asentaa vanteen viereen ja merkitä, miten iso hahlo pitää jyrsimellä, käsijyrsimellä tai viilalla kapselin tehdä. Tämän jälkeen vanteen ura pitää puhdistaa ylimääräisestä liasta. Tässä se on jo tehty, joten voidaan aloittaa asennus. Kannattaa jättää viimeiseksi semmoinen kohta, missä on hahlo leikattu molemmin puolin auki, niin se on helpompi asentaa, kun se on ylhäällä. Asennetaan ensin tasapainon kohta paikalleen ja ruvetaan etenemään ylöspäin. Nyt meillä on tässä kaksi viimeistä jäljellä. Nämä on yleensä vähän jäykempiä riippuen vanteesta, niin sen takia kannattaa jättää se ylöspäin, että saa siihen enemmän voimaa. Painetaan tuonne alaviistoon ja se ottaa vanteen uraan. Pitää varmistaa, että muovit menevät lomittain tässä, että ne eivät irtoa, koska tähän perustuu tämä vanteen kapselin lukitus, että muovit menevät vastakkain. Nyt on kapseli paikallaan ja jos sen haluaa pois, niin helpoiten se lähtee tästä samasta kohti. Painaa muovit lomittain toisella sormella ja vetää näistä kahdesta muovista poispäin. Niin se lähtee pois. Tätäkin asennusta kun harjoittelet, niin se rupeaa menee aika nopeasti paikalleen. Vanteiden välillä on vähän eroja, miten helposti kapseli saa asennettua. Joissain se on aluksi tiukka, mutta se hakee oman sopivan väliytensä sitten ajan kanssa siihen. Kiitoksia tästä.